Tärskyn podcast. No niin, tervetuloa takaisin Tärskyn podcastin pariin. Täällä ollaan jo toista jaksoa nauhoittamassa. Minä olen Tuomas Käkelä ja mukana mulla on tänään täällä Aram Retski ja Jani Hirvi. Terve kaveri. Terve. Terve. Pojat on tullut tänne mun kanssa juttelemaan taas podcastiin. Mitäs teille kaverit kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Katson jalkapalloa paljon. Joo, viime podcastissakin mainitsit, että olet ollut jalkapalloa seuraamassa. Onko se jotain muuta tehnyt? Itse asiassa olen musiikin parissa. Työllistän uutta musiikkia. Olen tehnyt hienoja sanoja. Olen kirjoittanut paperille. Niin olen siis musiikin parissa tehnyt töitä. Tällä hetkellä olen valmistamassa uutta biisiä, mutta en kerro sitä se enempää. Hyvät ystävät. Joo, kuulostaa mielenkiintoiselta. Entäs Jani, mitäs sulle kuuluu? Kiitos, mulle kuuluu todella hyvää. Syksy on alkanut taas tuttuun tapaan kiireiden merkeissä. Tampere kutsuu. Käyt usein siellä siis? Kyllä. Tukiliiton kokemustoimijaverkosto ja ehkä tuleva tukena asiantuntijaverkosto. Tärkeitä juttuja, tosi tärkeitä juttuja. Hienoa, että olet päässyt sinne semmosiinkin hommiin mukaan. Mutta hei, Aram tuossa äsken mainitsikin, että hän on työstänyt uutta musiikkia. Ja se onkin aika täydellinen aasinsilta tähän meidän tämänpäiväiseen podcast-jakson aiheeseen, joka on siis musiikki. Tärskyn podcast. Me sitä tässä 300 yhdessä aikaisemmin pohdittiin, että mikä voisi olla semmoinen kiva ja hauska jakson aihe. Tässä 300 tultiin sellaiseen yhteisymmärrykseen, että musiikki olisi aika kiva. Että meillä kaikilla kolmella on aika vahvat siteet musiikkiin omalla tavallamme. Ja siitä olisi nyt sitten kiva keskustella tässä vähän yhdessä, että mitä ajatuksia musiikki herättää. Mä kysyisin ensin teiltä molemmat kysymyksen, että mitä musiikki merkitsee teille? Musiikki merkitsee mulle todella paljon. Kuuntelen sitä silloin, kun joku juttu on väärin. Ja jos on paha päivä, niin laitan kuulokkeet korviin ja pistä kunnon bilet käyntiin. Eli sulla on tämmönen niinku suhde musiikki, että sä tykkäät myös kuunnella sitä paljon, että sä saat siitä sit voimaa. Entäs Jani, mitäs musiikki merkitsee sulle? Se on aika laaja käsittä musiikki mulle. Mä olen kaikki ruokainen musiikin suhteen. Yön pisto mulle niin kuin sydäntä lähellä. Tää onkin tullut meillä aikaisemminkin näissä esimerkiksi torstain toivotuissa täällä Tärskyssä esille, että sä suorastaan rakastat yön tuotantoa. Haluatko sä vähän avata meille ja meidän kuulijoille, että mistä tää niinku fanitus tai tää yön rakkaus, mistä se on lähtenyt? Se on lähtenyt ihan peruskoulusta 80-luvulla, kun mä kävin kouluun itse. Tytöt oli Dingo-fana ja pojat oli yöfana. Okei. Mulla oli farkkutakki, missä oli yön kangasmerkkejä. Ja tytö oli kreppinauhaa ja sitten oli Dingo-kuvia. Niin. Joo, tästä Dingomaniasta on kyllä kuullut paljon, mutta en tiennyt, että siinä oli tämmönen niinku pojat ja tytöt meininki silloin siihen aikaan. Mutta millaista musiikkia te tykkäätte kuunnella? Amerikkalaista ja välillä harvoin suomalaista. Ei ole väliä, kunhan hyvä biisi, niin se on se. No kuuntelen Travis Scott. Hän laulaa ja siinä myös räppää myös. Onko sulla jotain suomalaista artistia, ketä sä kuuntelisit? Itseni. Itseäsi, omaa Kyllä. musiikkiasi. Entäs Jani? Mainitsit tässä yön ja mainitsit, että oot kaikki ruokainen, mutta mikä on semmonen niinku musiikkityylisuunta? Kotimainen iskelmä. Kotimainen iskelmä, se vetoo suuhun. Kyllä. Onko jotain muita artisteja kuin se yö? Onhan mun nämä kaikki Matti ja Teppo ja Tauski, Danny ja Ressu Redford, Fredrikki, Katri Helena. Kyllä. Siinä oli jo useampi. Eli tämmönen niinku suomalainen iskelmämusiikki, se iskee suun Joo. sanansa mukaisesti. Siitä ollaan nyt keskusteltu, että molemmat tykkäätte kuunnella musiikkia. Vähän erilaista musiikkia kuuntelette keskenään, mutta eikö se ole vähän niinku musiikissa semmoinen niinku kivakin puoli, että on niin paljon erilaista musiikkia, erilaisia artisteja, erilaisia biisejä, että voi vähän niinku valita, mitkä on just itselle sopivia. Kyllä. Ja sanotaan, että kulttuuri ja musiikki yhdistyy. Se on ihan totta. Se on aika hyvä juttu, että valittiin tämä musiikki tosiaan tähän, koska teillä molemmilla on vahva kytkös musiikkiin. Eli Aram, mainitsitkin tuossa, että teet omaa musiikkia, kirjoitat omaa musiikkia, olet tehnyt biisejä, sulla on tämmöinen niinku muusikon
tausta tähän musiikkiin. Joo. Ja sitten taas Jani on pitkän linjan musiikin harrastaja kuuntelijapuolella ja on pitänyt Tärskyssä muun muassa aikanaan Jani Jorinat-ryhmään, jossa nimenomaan kuunneltiin erilaista musiikkia. Sulla oli käsittääkseni oikein semmoinen iso laaja levyvalikoima, mikä sulla oli mukana. On yhä edelleen. Ootko laskenut kuinka monta levyä sieltä löytyy? Mä olen laskenut jossain vaiheessa meni yli 200. 200 levyä, ja siellä oli just kaikenlaista. Joo, ja sitten mulla on yksi erityinen kassi, missä on pelkästään yhden tuotantoa. Mielenkiintoista. Aram, haluatko sä vähän kertoa, että millaista on olla muusikko ja millaista on tehdä omaa musiikkia? Ensinnäkin on todella kivalla räppäri ja rakastan tehdä biisejä. Se inspiroi mua ja saa mut vahvaksi omassa elämässäni. Ja nautin siitä tosi paljon. Millaisista aiheista tykkäät kirjoittaa biisejä? Olen tehnyt Kauniita naisia biisi. Se oli yksi hienoimmista hetkistä elämässäni ja olen yhä ylpeä siitä, että olen tehnyt sitä. Keksin päässäni aina, kun yritän tehdä uutta musiikkia, niin keksin, mikä olisi se aihe. Hyvä, jos keksii jotain hyvää. Miltä tuntuu olla erityinen niin rap-laulaja? Miten ihmiset ottaa sut vastaan? Olen ylpeä siitä, mitä teen. Se on rikkaus. Erilaisuus on rikkaus ja mä olen sitä yksi henkilö tässä maailmassa tällä hetkellä. Sulla on oma taiteilijan nimi myös. Mikäs se on? Rahamies! Rahamies. Mistä se taiteilijan nimi on tullut? Olen katsonut paljon näitä räppivideoita, missä ihmiset heittää rahaa ja sitten niillä on hienoja autoja ja sitten niillä on uima-altaita ja sitten siellä on kaikkea hienoa. Et sen takia Haluaisitko sä olla semmonen kanssa? haluaisin. Ja sä kuulut myös semmoiseen räppiryhmään, eiks niin? Joo, herkkuräpäri. Joillekin nyt ryhmä on tullut uusi. Sella, toivotaan nyt tervetulleeksi herkkuräpäri, on mä, Jasperi ja Juho. Elikkä hyvä ryhmä siinä. Teille tulee siis tänä vuonna merkkipäivä. Haluatko kertoa vähän siitä tämän ryhmän kanssa? Merkkipäivä tulossa. Joo, siitä tulee ikumuistoinen päivä. 10-vuotiaan herkkuräpäripäivä. Eli olette ollut 10 vuotta jo kasassa. Kyllä, Onko sä ollut ihan alusta asti? olen. Ja laittaa Satulle suuret kiitokset sydämestäni hänelle, että saa olla tässä ryhmässä. Olette päässyt keikkailemaankin. Onko joku ikimuistoisin keikkakokemus, jonka haluat meidän kuulijoille kertoa? Kyllä se oli siellä Diandran keikalla. Siellä mä näin Diandran ja hän modesti mulle, mä modesti hänelle. Missä tämä keikka oli? Oliko se Helsingistä tai Tampereella, en muista. Aina tietää. Ei voi muistaa. Niin. Kyllä, ymmärtää sen. Onnittelut herkkuräpärille pitkästä 10 vuoden taipaleesta ja toivottavasti olette vielä kasassa toisetkin 10. Hienoa hommaa teette siellä. Jani, sä tosiaan pidit Tärskyssä ennen semmoista Janin Jorinat-ryhmää, joka oli hyvin vahvasti musiikkiaikainen. Kun mä olin käynyt mielenterveyskeskuksella tämmöisen ryhmävetäjäkurssin, ja mä ajattelin siitä, että hieno, mä rupesin miettimään, että Jani Jorinat sopii just siihen kohtaan, kun nyrkki silmään. Kuunneltiin musiikkia ja keskusteltiin sen, miten se herättää tunteita, että mentiin syvällisempiinkin aiheisiin. Ensin kuunneltiin kappale, sitten kysyttiin, että miten se vaikuttaa sun Mä soitin sen yhden kappaleen, joka oli tehty Porin kirkossa. Ja mä kysyin, että no, miten se teissä herättää? Aika osuvasti yksi ryhmän jäsen sanoi, että hänelle tuli niin haikea mieli. Se oli niin tunteikas siis se biisi, että se herätti erittäin Juu. vahvoja tunteita sitten. Tykkäsitkö sä pitää sitä ryhmää? Kyllä tykkäsin ja porukka oli. Silloin pääsin mukaan, kun oli viimeisen kerran Jani Jorinat Tärskyssä. Se oli hieno hetki muistella niitä kaikkia kertoja ja sitä ryhmää, mitä sä pidit. Ja vaikka en itse monella ehtinyt ollakaan, mutta oli tosi hienoa kuulla tärskyläisten kiitokset sulle siitä, mitä silloin teit. Sitten mä löysin tämmöisen mielenkiintoisen jutun netistä. Löysin Aivoliiton sivuilta tämmöisen kirjoituksen, jossa ylilääkäri Seppo Soinila kertoo, miten musiikki vaikuttaa meihin positiivisella tavalla. Ja hän kirjoittaa täällä tällä tavalla, että musiikin kuuntelu, laulu ja soittaminen voivat sekä rentouttaa että lisätä energiaa. Musiikki pitää valita siis tarpeen mukaan. Illaksi rauhallisempaa, aamulla energisempää. Hyvän olon lisäksi musiikki stimuloi aivoja voimakkaasti. Aivoissa aktivoituu useita tunteisiin
kognitioon ja motoriikkaan liittyviä alueita. Niin tää oli vähän niin kuin tämmöisenä aasinsiltana siihen, että mainitsittekin molemmat vähän siitä tunnepuolesta tässä musiikissa. Aram kertoi, että hän laittaa bilemusiikkia, kun haluaa hyvälle tuulelle, ja Jani mainitsi tästä, että ryhmässä kuunneltiin kappaletta, joka aiheutti vahvoja tunteita. Miten te itse koette tämän musiikin niin kuin tunnepuolen? Se niin kuin tavallaan menee sinne ihmisen syvimpään olemukseen. Ei se tarvitse mitenkään puhua sitä asiaa, vaan se musiikki tekee sen tehtävän puolestaan. Kun mä kuuntelen musiikkia, yrittää ratkaista myös ongelmia. Tai miten selvittää ongelmia omassa elämässä. Tämä Seppo kirjoittaa täällä myös, että musiikilla voidaan vähentää stressiä, lievittää ahdistuneisuutta, masennusta ja kipua. Mä olen täysin samaa mieltä lääkärin kanssa. Olen samaa mieltä ja mä uskon, että se on lääke. Musiikki on lääke ihmiselle, kaikille ihmisille. Musiikkia voidaan kuunnella ihan kotona tai mistä tahansa. Jos meillä on vaikka kuulokkeet mukana, niin mehän voidaan kuunnella musiikkia missä vain. Mutta se on hyvin erilaista kuin se, että me mentäisiin niin kuin paikan päälle vaikka katsomaan jotain musiikkiesitystä, niin kuin livekeikkaa. Tykkääkö te käydä livekeikoilla kuuntelemassa bändejä? Kyllä. Jonkun suomalaislaula-artisti. No rap-artisti tulee Viljan mieleen. Hän on nuori, mutta hän tekee hyvin biisejä. Joo, ja sitten on Isaac Elliot ja sitten on Robin. Ihan mikä vaan. Entäs Jani, kenes keikoilla sä tykkäät käydä? Elettiin 90-lukua. Eurooppa 3 keikan, mikä oli Piikki liikunta, ne oli Panu Riihiluoma ja sitten velipoika. Siis se vetti siis niin upea keikka. Semmoista keikkaa ei koskaan nähty. Meni niin mielenpainoin ne kappaleet ja kaikki juttu. Musiikkia voisi tietenkin harrastaa myös semmoisilla tavoilla, että vaikka laulaa. Tykkääkö te pojat laulaa? Mä olen ollut leivolla karaokeista, mä oon ollut lupilla laulamassa karaokea. Okei, onko sulla joku karaoke-bravuuri? Mä olen ollut tuon Shanghai-valot. Se on tämä Annika Eiku. Entäs Aram, sä tykkäät räpätä, mutta tykkääkö sä ihan laulaa? Joo. Laulatko suihkussa? Laulaa suihkussa joskus jo. Okay. Ja räppäämässä joskus. Entäs Jani, laulatko sä suihkussa? En todellakaan laula. Ai jaa. Aram, kun sä räppäät, niin ootko sä huomannut sen, että myös teet sanomaa sillä? Kyllä. Positiivisuutta, ei negatiivisuutta. Yksi tapa, millä me voidaan myös harrastaa musiikkia omalla tyylillään on tanssiminen. Tykkääkö pojat tanssia? Juu. Heti vaikka. Missäs käykö te jossain tanssimassa? Joskus silloin tällöin tulee noissa tukiyhdistyksen tansseista tanssittu. Baareissa tulee tanssittua joskus tyttöjen kanssa. Tykkääkö juontaja tanssia? Juontaja ei ihan hirveästi tanssi, että rytmi löytyy verestä ja musiikki on lähellä sydäntä, mutta jotenkin se ei niinku kehoon välity samalla tavalla, että mä oon aika kankea kaveri, kun mä tonne tanssilattian lähden. Se tanssi on nimenomaan se, että sä pystyt eläytymään siihen hetkeen, ei se niin kankea ole. Ei se on vakava. Kaikki tanssii omalla tyylillään ja se on just hyvä näin. Kuunteletko sä poppia edes, amerikkalaista poppia tai suomalaista räppiä? Joo, mä kuuntelen vähän samalla tavalla kuin Jani, että on vähän kaikki ruokainen musiikin suhteen. On hyviä räppibiisejä mun mielestä, on hyviä jatsibiisejä, on hyviä iskelmäbiisejä. Jos pitäisi valita silleen niin kuin joku tietty musiikkityylisuuntaus tai genre, mitä eniten kuuntelee, niin kyllä se varmaan sitä rockia mulla on. Myös suomeksi. Aram, tiedätkö sä mikä bändi Suomen räppibändistä aloitti räpin Suomessa? Ai, nyt pistetään todella pahan. En kyllä tiedä. Raptori. En ole ikinä kuullut. Terveiset sinne Raptori, jos ne vielä olemassa tai yhdessä vielä. Joo, me ollaan tänään puhuttu musiikista. Juttuja täällä me ollaan puhuttu siitä, millaista on tehdä musiikkia ja millaista on kuunnella musiikkia. Mitä vaikutuksia sillä on meihin ja mitä vaikutuksia me ollaan huomattu, että sillä on muihin. Eikö me voida kuitenkin tällä niin kuin yhteisesti todeta, että musiikki on aika kiva juttu? On, ja musiikki antaa niin paljon. Se antaa enemmän kuin me pystyttäisiin kertomaan tässä. Musiikki on musiikkia ja sitä kannattaa kuunnella ja se parantaa mieltä ja ajatuksia. Ja musiikki yhdistää myös monta eri kulttuuria. Sekin on totta. Mutta hei, tää oli tämänkertainen jakso Tärskyn podcastissa. Toinen jakso, joka tehtiin, aiheena oli meillä siis musiikki. Mukana oli Aram ja Jani. Ensi kerralla me sitten taas puhutaan jostain toisista jutuista jonkun toisten tyyppien kanssa. Jos sinä kuuntelija siellä langan toisessa
päässä haluat tulla mukaan suunnittelemaan näitä Tärskyn podcast-jaksoja, niin pistä mulle ihmeessä viestiä tai tuu vetämään Tärskystä hihasta, niin pääset mukaan meidän suunnittelutiimiin ja voit päästä myös tänne ihan podcast-aloituksiin sitten mukaan. Mä kiitän teitä, Aramia ja Jania, että olitte mukana tässä. Kiitos ja oikein hyvä syksyä kaikille. Kiitoksia. Hei hei kaikille! Moi moi! Hei hei. Ja nähdään.